Tere tulemast, kuulkaas uuden videoosten pariin. Tällä kertaa meillä olisi vuorossa viilapenkin tai ruuvipenkin asentaminen tai masentaminen. Eikö se ole masennus, on ihan hyvä sana tähän liittyen. Vähän semmonen meemi, että nyt masennetaan ruuvipenkkiä. Eli muuten testissä tää Lidlin työkalu toimii aika hyvin toi. Sitten tuli video tehty ja se kerrasi aika hyvää yleisöä. Mitä ihmet, kattokaa, paketissa tää on punainen ja sisältö on sininen. Ainakin mätsää noiden leikattavien ketjujen kanssa, mutta miten tää on mahdollista? Tää on väärän värinen. Eihän se haittaa, sininen on mun lemppari väri, niin parempi tää on kuin punainen. Mennään näillä kysymyksillä. Tos on tommonen. Tää pitäisi johonkin about tähän heittää. Millähän tää tulee kiinni? Se tulee johonkin tähän. Näin. Silloin, että se ei olisi kauheasti tossa tiellä, mutta silloin, että siinä olisi hyvä työskennellä kuitenkin. Se voisi olla siinä. Heitetäänkö me tohon paikalleen? Täytyy tää pussukka tästä avata ja katsoa, että miten tohon saisi porattua reijät, niin sitten saisi tämän viilapenkin tähän kiinni. Alkaa olemaan työpöytä semmoisessa kunnossa, että on selkeästi vähän hommia tullut tehtyä. Porataan tänne vaan, kuulkaas nyt reijät. Ensin tällä isommalla, tai mun mielestä paketissa lukee, että näitä pitää olla 6 millisiä, mutta nämä onkin vähän isompia. Ei mä jaksakaan Piltaman kone tuolla vetää. Mun piti jotain pientä juttua varten ostaa tää Piltaman kone. Tää oli joku 29 euroa joskus 3 vuotta sitten ja tuntuisi toimivaan niin kuin muuten ihan hyvin, mutta en tiedä, että se akku vähän tyhjä. Noniin, sehän meni läpi. Näin, ja sitten toinen reikä. Mulla taitaa tulla 6 millin pultit tähän, mutta tehdään nyt täällä 8 millisellä nää reijät. Niin. Ei vitsi, ei riitä tässä koneessa oikein jyty. Hei. Nyt siellä on 2 reikää. Katsotaan, osuuko mitenkään kohilleen. No joo, osuu. Mä etin jostain pultit sinne, niin helpottava asennus. Nyt vaan pultit sinne paikalleen. Toi on hyvä. Täytyy ottaa työhanskat pois kädestä, niin helpottaa vähän hommaa. Eli kunnon isot prikat ja nää nyt on 6 millin pultit, mutta varmasti ne tässä nyt kestää. Huijataan tässä nyt vähän, eli laitetaan se tällä sokiton makitalla kiinni tänne. Noin. Siellä on kuulkaas viilapenkki masennettuna. Täytyy vaan nää kiristimet vielä laittaa näin. Tää vois spray cleanerilla vielä putsata meinaan. Tässä on aika paljon tätä niinku säilöntäöljyä, niin on kädet ainakin ihan. Siellä on viilapenkki masennettuna sinne. Mites me voitais pistää kiinni tähän? Tää on siis ihan joku halvin viilapenkki. Maksaa joku 34,90 tai jotain. Mut varmaan tämmöseen käyttö on ihan toimiva. Eli tosta pitäis toi lenkki katkaista nyt seuraavaksi sitten. Detsivideo on tuo pääkanavalla, käytää ihmiset tsekkaan se. Mutta näin ikään asennettiin 35 euro viilapenkki. Aikaa meni muutama minuutti, 5/5. Pöytä on sen näköinen, että hommia on kyllä lähty tekemään, niin täytyy kyllä tässä alkaa pikkuhiljaa siivoamaan, mutta ei kai siinä. Tämä oli tämmöinen lyhyt video kakkoskanavalla. Kiitti ja kuitti.